Mulla on tässä 10 euroa ja mä aion ostaa sillä pelejä. Syö se! Syö se! Ei Fortnite, no! Nintendo eShop on ihan kaka hyvien tarjosten löytämiseksi. Suosittelen DecuDeal-sivustoa, joka kertoo mitkä pelit on alessa, kuinka kauan ne on alessa ja kaikkein tärkein kuinka isossa alessa ne on. Mutta aletaan katsoa, mitä täältä löytyy. Ensimmäisenä meillä on My Magic Florist. Se on hyvässä alessa ja sen kuva huokuu iloisuutta. Kattokaa noita hymyjä. Realistisempaa hymyä saa etsiä. Minkälainen peli on kyseessä? Put us a description. My Magic Florist will take you to a world of magic, colors and harmony. You'll be tasked to take care of your own enchanted flower shop, earn money and make upgrades through wise investments. Your magical fairy powers are a good start, but you'll need to get experience and hone your skills to truly succeed. You're the only boss, and in the end it'll be up to you and your hard work. Can you make it? So, give it a try. Play and learn. Great fun guaranteed. No niin, saatiin jackpot ekalla yrittämällä. Ostetaan ja kokeillaan minkälainen on great fun. My Magic Florist. Holy moly, tässä on äänet kovalla. Select level. Ensimmäinen. Welcome to a flower shop. Here you will prepare flowers, perfumes and sweets to help the love bloom anew. Okay, let's go. Move the cursor onto the seed and press A to pick it up. Da. Press A again to place it on the garden patch. Wait while the plant is growing. Press A to pick the flower up and press A again to place it on the mat. Oh. Meni kun painetaan vaan Aata ja Aata ja Aata. Pick up the laying flower, press A again to sell it. Noniin, osta se minulta. Don't forget about the money. The money. If you leave it on the counter... Oh, new customers will be able to come and take a seat. Okay. Rahat minulle. You're doing great, kiddos. Keep going and try to complete all the orders before your time is up. Oh, no, onks tässä aikalimitti? Oh, mä en tykkää semmoista. Your client sometimes wants to drink a cup of tea, so we have something for... Oh. R, press to fill the cup. Pitääkö pitää pohjassa? Ei, riitti, että mä vaan painoin. Sitten pitää painaa ZR, että ottaa teen, painaa A, että antaa teen. Sä haluat... Täältä, näin. Näin, sitten me odotellaan, että... Mitäs sulle kuuluu? Sitten... R. Teetä sieltä. Mä otan sen tohon. And then we sprinkle and... Saanko mä... Sinulle teetä. Kiitos. Sitten sieltä näin. Miksi mä saan antaa tota? Miksi mä saa antaa? Kos tää ei oo oikeenlainen. Mä antaa sen sinulle. Teetä sinulle. Ollaan hyvä. Joo, älä oo vihainen, kun mulla sinä. Siitä ollaan hyvä. Näin. Ja sitten siitä. Juu, älä vihastu minulle. It looks a good gift if you need more time from a client, then use a present on the... it will make them happy and give you more time. With the cursor on the present and press A to pick it up. Kiitos sinulle, että jaksat odottaa. Tosin... Miksi mä saan antaa tätä? Mun pitää... Okei, eli pitää nyt laittaa 2 samaa. Okei. I get it now. Eli jos pitää olla enempi kukkiin, niin pitää vaan lisätä ne sinne. Okei. Restart level. Täyt pisteet. Ei todellakaan tarvi. Next one. 2 sinne sitten sulle, kun sä olit ensimmäisenä paikalla. Joo, mä laitan teetä ihan... Älä sinä vihastu. Oh, no. Älä vihastu. Tästä sinulla. Se ei ollut hyvällä tuulella, kuulkaas se. My Magic Florist. Siis erittäin simppeli peli. Mutta silti mä pystyn kuseeseen. Mennään fantasiamaailmasta keskiajalle. Tokana pelinä meillä on Yes Your Grace. Ei oo yhtä halpa kuin My Magic Florist, mutta
2,5 euroa, niin ei se paha ole. Ei se paha ole. Mistä sitä kertoo? In this kingdom, a management RPG. Oh, I like this already. Petitioners will arrive in the throne room each turn to ask for your advice and assistance, decide whether to help them with their problems or to conserve resources for more important matters. Remember, supplies are limited and not everyone has the kingdom's best interest at heart. Listen to petitioners each turn and decide who needs your support. Aid your family with their personal problems and decide upon their fate. Hire generals, witches and hunters to aid your efforts. Prepare for battle and make alliances by satisfying the whims of lords and kings. Follow the stories of the quirky and determined characters that visit your halls. Eli tää on niinku kuningaskunta RPG Management peli. Mä tykkään miltä tää kuulostaa. Ostetaan se. Yes, your grace. Options. Language English. François touch. Onko suomeksi? Ei oo. No, ei voi mitään. Yes, your grace is a game of tough choices. It will be impossible to satisfy the needs of every petitioner. Sometimes your subjects will have spiteful intentions, and sometimes life will get in the way. If you simply have enough resources at the end of each week, that's good enough. Oho. Minä olen kuningas. Tervetuloa minun... Hello. Select the petitioner to call them forward. Tule puhumaan minulle lapseni. It is time, your grace. I had better put on the crown. Okei. Eli tatista liikkuu. You're gonna find your inventory in the lower left corner. Select an item to interact with it. Okay. Crown of the King of Davern. It is getting a bit rusty. Totta kai veerit. Päähän se nyt vaan. You can leave any room by walking to the edge of the screen or by selecting the doors. Pitää tehdä, okei. Oliks sun lassejaakin minulle? Your grace. Yes? Ei ollut muuta, okei. This is the map of your castle. Select the castle wall to go there. Okei. Mitä toisella puolella sitten on? Älä minusta välitä, minä vain tutkin linnaani. Castle wall. Mennään sinne. Your grace. Mitä tapahtunut? A deserter. Jälkiruoka. We have no chance of winning. If you let him off, the rest may follow. Even the least brave soldiers are essential now. Spare. There is no place for cowards under my banner. Kill! Minä olen jalomielinen kuningas. Minä annan sinun Kill! Anyone who refuses to stand for Davern will be met with justice. And me sword. A shame, truly. You did what you had, your grace. Joskus pitää tehdä, mitä pitää tehdä. Over here, your grace. Minähän tulen. Saanko mä tutkia? Onks täällä mitään? You left me no choice. Nimenomaan. How bad is it, general? Oh, men are scared. There's still time to put up white flags. You are a defeatist. How dare you? I shall show my men. I stand by them. Archers! Put up a white flag. Sons of... Siis moraali on se tärkein asia. Aloitetaan puheella. Sons of Davern, my brothers, we stood together through the worst of times. We have proved our strength in many battles. And today we will prove it again. My bravest men, I bid you to fight for all you hold dear. For Davern and my castle. Piu piu piu. Oliko se minä? Se oli... Mä luulen, että se kuoli. Yes, your grace. Tähänkö se loppu vai tästäkö se alkaa? 1 year earlier. Oh. 3, 2, 1. Here I come. You found me, well done, father. Come on now, Lorsulia. It's not often that we can do this. I told you I don't want to play, as you do already. Lorsulia, that's no way to speak to your father. Sisarukset riitelee. Tää on se sitä perhedraamaa, josta kerrottiin tuolla aikaisemmin. Forgive me, your grace.
I hate to interrupt, but your subjects will soon arrive. Alright, enough games, the throne awaits. Saadaan viimein antaa vähän keppiä ja porkkanaa. Grevno, week 1. The petitioners will start queuing in a moment, your grace. We really need to shorten the visiting hours. Okay. Mitä sä haluat? Can you go and speak to Lord Sulia, my dear? Of course, my sweetest. Your grace, mitäs sulla? I bring bad news. The recent rains have soaked through our roofs. Your grace, my daughter's wedding is at hand. Congratulations. The problem is, we don't have enough gold or supplies to make a worthy feast. What will my daughter's in-laws think of our family? We would only need 5 gold and 5 supplies. Mikä on minun kulta, mikä on minun supply näistä? Fine, 5 Gs, 5 S. You have my blessing, but I won't help. Jos mietitään asiaa, niin ne haluaa tehdä kunnolliset bileet ja ne haluaa, että minä maksan sen. Mutta mitä minä siitä saan? Minä olen avomielinen kuningas. Ota tästä 5 kultaa ja 5 S. You can't have the marriage without the music and something to kill the thirst. Oh yes, the thirst, the best. We will show these peasants what a real feast looks like. We want to ask you for 7 gold to help us gather tools and resources required to build an inn. Minä olen avomielinen. Kuinka paljon mulla on kultaa? Ai toi on mun kulta, okei. Okay. Mitäs sinä? Monsters, beasts, dressed in black. My agent will check the village. The general should deal with these bandits easily. Thank you, your grace. Hey! Select the glowing flower to advance to the next week once you're ready. Sometimes you will need to see your family members before you can advance. Mä pääsen kuninkaan luena. Tell me about the kingdom. Kerro minulle minun kuningaskunnassani. What would you like to know about, your grace? Resources, taxes, petitioners. That's all for now. Kiitos. Minun pitää mennä, kuules. Minun pitää mennä puhumaan minun tyttärellä, katos. Täältä näin pitäisi löytyä. No niin, tytär, mikä on? Perhedraamaa taas. Mikäs tää? Kissa. Hyvä kissa. Mites dungeoni? Näkäänkö tossa on tommonen vihreä jutska, niin se meinaa, että pitää tehdä niin jotain. Damn it, this is worse than I thought. The recent downpours have damaged a lot of our buildings, your grace. Mitäs sankari? By all the gods, and that could have been me. Your grace, do you see what happened here? If I was in the other cell, I would have been crushed. This is a sign. The gods have forgiven my sins. I shall serve the mighty ones. I will dedicate my life to those in need. I mean, if I could get out of here, please. Why are you here again? You've had enough. You got what you deserve. Mitäs sä teit? I bumped into the innkeeper on the street and stepped on his toe. How dare you tell such falsehoods? He ordered a gallon of beer, drank it all by himself and didn't even have the gold to pay for it. I know the innkeeper, he was pretty upset. Mut ehkä. I'm a lenient king. I shall let you leave. I hope you learned your lesson. You may leave. What? Really? The gods have truly chosen me. I will go and spread their wisdom. Thank you, your grace. Your path will cross again. I can feel it. Will I regret that? We'll find out, I guess. Nyt jos mä istun tähän. Ja sitten... Otas nyt... Mä pääsen tonne alas. Pitää panna Xää, niin sit tänne pääsee. Okay. This is your weekly summary screen. Here you will be able to see your kingdom's weekly income and expenses. Grevno. Week 2. Talk to me. Your grace, no signs of the monsters. Okay, hyvä. We did stumble upon these bandits, though. They were pillaging the village. Red-headed, sharp teeth. A crest of Radovia. I thought you could only find them in books and old manuscripts. Well, seems like we have one right here too. Tell me, whose banner are you bearing? Why are you here? Who's your leader? I've heard. Minä en kuulu vielä mitään, mutta minä olen kuullut tarpeeksi. Is it true that you're from Radovia? Your man is right. Radovia is my home.
and soon yours too, ha! What are you and your men doing near the village? We are just making a living. One man might call it plunder. I would call it hard work. Do you have a king? Or are you just a barbaric thief? We are free people. We don't bow to kings or lords. Bold words for someone trespassing in another country. Bold and stupid. I've heard enough. Your Grace, we can't allow barbarians to stalk our lands, plundering and killing innocent men. There is no question that justice needs to be dealt to this one. Execute him, throw him into the dungeon. No my mercy. Siis, se sanoi, että sillä ei ole ketään, kenelle se tekee töitä. I have no king. Mut jos minusta tulisi hänen kunkku, niin sitä voisi olla hyötyä. Throw him in the dungeon. You will rot in a cell. Hän voi aina tappaa sut myöhemmin. Don't want to let me go, but you don't have the guts to... Yes, kyllä. Juuri näin. My friends will gladly hear about your cowardly decision. I need to see Aurelia about this. Minun pitää puhua vaimoni kanssa tästä, kuulkaas. Mitäs sinä? Your Grace, my dear son is nowhere to be found. Yes, a really daft little boy, but still he is my son. I ask you to help us find him, Your Grace. Is there a chance you could do so? Our general will try to find your son 2 weeks. My name is Etton. I'm the Lord of Branca, Your Grace. I'll be as straightforward as possible. Someone has kidnapped my daughter and they expect me to pay 10 to 12 gold to her to get her back. The thing is, I tracked them down and I know where they are keeping her. I planned everything out. I just need your general to help. Oh, mutta kun mä just lähetin hakea tyhmää poikaa. Olisit tullut vähän aikaisemmin. I gave you a general. 2 viikkoa. I don't think there's enough generals. Hei, tus takas sieltä. Sinä ei oli se poika. Kai me 12 kulta. Se ei ole mahdottomuus. Tässä vaiheessa mä ymmärrän, että mä en ehkä ei olisi pitänyt antaa rahaa häihin, mitkä oli tossa viime viikolla. Ehkä olisi pitänyt säästää. Mennään katsoa, onko tapahtunut mitään, millä meidän pitäisi... Okei, täällä on 2 juttua. 3 juttua. The bed chain. Ooh. Really? Hello. Mä mä katsoin itseäni. Damn, I look so tired. Or maybe I'm just old. Chest. It's a chest. Darling, a foreign barbarians visited us this week. Radovians have come to Davern. One of their bandits was brought to the castle. Radovians? That can't be right. Do you think it's about our promise? It might be. What do you think? Minä en tiedä mitä sinä mietit. 13 years ago we promised our unborn child's hand to a thug. Bayron, wasn't it? Does it matter? After 13 years, a Radovian shows up in our castle. I'll be damned. Yes, Lord Sule will soon become a woman, and we will need to find her a husband. And Bayran, the villain, will arrive to make me fulfill my promise. That got into us. What about the witch? Mitä on tapahtunut? How could we have promised our daughter's hand to a Radovian? With a knife on my throat, I'm not sure what else we could have done. We can't let this happen, Eric. Don't worry, we will solve this. What about the witch? Do you remember the curse? What? Minä hoidan. Minä vaan kahtelen tässä. Jos haluatte tietää mitä tapahtuu seuraavaksi, niin käykää ostaa peli. Tää vaikuttaa kivalta. Mä tykkään estetiikasta tässä pelissä. Ja äänefektit ja musiikit oli ihan hyviä. Joten suosittelisin fantasiapolitiikasta oikeaan politiikkaan. Real politics. Yhtä kallis kuin Yes Your Grace. Mutta 90% alessa oli täällä niinku alun perin kalliimpi kuin Yes Your Grace. Niin ehkä tää on hyvä. Ja tää on The Complete Edition, consists of the base game and the new power DLC. Eli tässä on niinku kaikki messissä. Liikaa tekstiä ei lueta. Ostetaan, kokeillaan. Choose language. Ainoa, minkä mä osaan näistä on englanti, mennään sillä. Options, katsotaan. Music, sound, auto save off, show hints.
Tää on vähän typerästi tehty. Plain view, show tooltips. Joo. Mä en pysty ristiohjelmalla valitsemaan, mun pakko käyttää tattia tässä. Ja heti alkuun, mä en tykkää näistä kontrolleista. Would you like to play the tutorial? Niin pitää laittaa tää kursori siihen. Yes please. Mä en tiedä mitä mun pitää oikein tehdä. Se on Suomi. Torille, mörkily. First steps, welcome to real politics. In this scenario, you will learn about the interface and economic aspects of the game. Move to the next page by pressing the A button on the arrow below. Eli ei riitä, että mä vaan painan A:ta, vaan mun pitää olla nimenomaan ton nuolen kohdalla, kun mä painan. Voi Jeesus. Basic information about your country is shown in the upper bar. Hover over the icons to see what they represent and what makes up their values. Numbers in brackets represent the changes that will occur at the end of the month. Reflection of government's effectiveness used for diplomatic actions, projects, army, etc. 30 basea, 36 provinssia, 7 money. Currency used to score determines the position of the world. GDP growth, multi-natural resources from owned HDIs. That is... Okay. Directly under the upper bar you can see the information bar, interesting news items and events. Tää kursorihomma ihan perseestä. Next to the upper bar is the current date and the buttons used to change game speed. Kello käy koko ajan. On se käynyt koko ajan? Joo, eli aika käy koko ajan. Laitetaan pauselle. Submenus. Wow, tää on hätäinen. Military. Economy. Internal politics. Next to the button you'll find the categories for specific sections of each of the 4 submenus. Tää alkaa olla niin sekavaa. Note that you can zoom in and out by pressing... Eli mun pitää olla... Tän kursorin, se ei riitä, että se on niinku tän boksin sisällä. Vaan se on pakko olla tän sisemmän boksin sisällä, että tää teksti liikkuu. Muuten se on kartta, joka liikkuu. Got it. R and Z are buttons. Että saadaan zoomattua, okei? Okay? This will show more or less detailed information. Missäs Japania? Indonesia. Papua New Guinea. Wow, siinä on Japani. Wow, that's completed! Mä en edes tehnyt mitään. Vai menikö se aika taas eteenpäin? Take out a loan. Collect at least 800 money in your treasury. Take out a loan to achieve this. Se niinku heittää informaatio. Tän on tarkoitus olla tutoriaali. Notice you've earned action points. Score points determine your... Wow, tämähän on hienosti tehty. Your place in the score ranking. Usually you need to place first at the end of the scenario's timeline to win. Branching siis jos sä haluat, että mä menen tänne, take a loan, pay debt. Täältä näin. Basic infrastructure tämä. Antaa parempi GDP:tä. 3 implementation time 14 jotain. Päivää? Kuukautta? Vuotta? Sitten täältä näin. Aha, mun pitää vielä tehdä jotain. Price. Kiitos, yes. Great job. Finished. What? Now look at the... Oh, no. Siis sanottakoon tämä, että mä yleensä tykkään managerointipeleistä. Mä tykkään semmoista, missä on paljon informaatiota, paljon statseja, paljon eri juttuja, mitä pystyy tekemään, mitä pystyy muokkaamaan. Mut se on pelistä kiinni, että peli kertoo mulle, miten mä sitä teen. Tämä ei oo hyvä tapa. Cyprus declared bankruptcy. Mitä muuta täällä on tapahtunut sillä aikaa, kun mä oon lukenut tutoriaalia? Malta declared bankruptcy. Fight unemployment. Trinidad and Tobago declared bankruptcy. No niin, kaikki menee perseelle. Katsotaan Suomeen. Suomi! Missä sä oot? Siinä. My friend. Let me look at you. Mä en saa tehdä mitään. Mä oon pelannut tätä nyt
semmonen 20 minuuttia. Ja mä oon ihan ulapalla tän kanssa. Ne olisi voinut aloittaa niinku scale it down, että siellä olisi vaikka 3 maata. Aloitetaan sillä. Tässä heitetään aivan liikaa tavaraa sun naamalle aivan liian nopeasti. Tää kursorihomma. Driving me crazy. Mä laitan tän kiinni ja sitten mä vaan odotan. Ai niinku, okei, finances, pay debt, noni. Increase relations with Czechia. Täällä on Czechia. My friend. Haluat sä... Mä en saa tehdä mitään. Tuolla. Täällä sä haluat tehdä. Projects. Mitä sä haluat, että mä teen? Mä en edes pääse mun project tabiin. Sanotaanko, että... en suosittele. Tällä kukaan se niin paska, että... Delete. Bye bye. Nyt on pakko löytää jotain hyvää, koska toi oli niin shaiba. Nowhere Prophet. Halvempi, 2,16 €, mutta sillä on hyvä Metacritic-score. Build a loyal band of followers and survive the journey across a broken world. Barely. You're the last hope to a band of outcasts and refugees. Lead them across the random generated wastelands. Pick fights with greedy slavers and crazy machines using the turn-based card combat. Can you survive long enough to reach the mysterious crypt? Turn-based card combat. Siinä on niinku... I like it already. Ostetaan se. Nowhere Prophet. Options. Aina pitää katsoa options. Tutorial enabled. Juu, kyllä. Weather effects, yes. Language. Löytyykö suomea? Ei. Let's mennään. This world is broken. Only the strong and the ruthless prevail in this land of ruins. Hope is for the naive and the weak. Until I heard its call from the night sky. The falling star spoke of power and forgotten. It's time to land long before. Tekstiväli rauhasti. I had spoken to machines before, but none had been this powerful, this keen, yet it was dying. In blue light, it painted a mandala into the dusty air with this fractal symbol. It showed me glimpses of ancient knowledge from before the crash. Etched in hard light, it told me how to find and open the crypt, this place of legend. Then the fallen star spoke to me. Your help, power, safety and knowledge in the crypt. You lead them. As the machine died and its light slowly subdued, I could hear words of prayer and mantras all around me. Namaste, my prophet. Let me be your humble guide on this journey. Let's start our journey to the crypt by opening the map. Okie dokie. Open your map. Oh. Trolling costs us food and hope. Okei, tuolla on ruokaa. Meillä on 60 ruokaa. Ja hopea, niin meillä on 80. Ja tähän näin travel, joo. The sun was setting as we noticed a dark plume of smoke not far away. Sneaking closer, we saw a band of raiders celebrating their victory over a small roaming caravan of a size not unlike ours. We spotted 2 sets of clan sigils, 2 separate raider groups. They were currently busy splitting up their newly acquired batteries, slaves and other valuables. What should we do, Prophet? We can't sneak past them, said Odra. Take out their leaders. Free the slaves. Seize the loot. Seize the loot ja free the slaves. Niin noi saattaa silti tulla meidän perään. Joten take out their leaders. Mennään sillä. We spotted the 2 leaders and the guards near the back, sharing a hookah and congratulating themselves on a job well done. With our weapons prepped, we sprang from our hiding place and into battle. Fight! Okay. A fight to defend our convoy.
In battle, you need to play your cards to survive. Cards cost energy, and at the start of each of your turns you gain an additional energy cell and all are refilled. Many of your cards are followers, which when played join the fight on your side, but be careful, they may fall in battle. You also have access to your leader cards on the right hand side. These are your abilities and they are vital to gain an immediate advantage in combat. To win you have to attack to reduce the enemy leader to 0 health while avoiding the same fate. Be aware that any damage you take remains even after combat. This card is rare and more powerful than regular cards. Fury, the effects of these cards are triggered when the unit is played on the battlefield. Okei. Niin, tää maksaa 5. Ja mä pystyn käyttämään sitä vielä. Tää maksaa 3. Tää on niinku ainoa mitä mä pystyisin käyttämään. Devoted Guard, Taunt. Unit becomes the exclusive target for enemy attacks as long as it's in a frontline position. A unit can only have one of marked stealth or taunt. Tää on nyt se, minkä mä voin laittaa. Mä otan sen tänne nurkkaan. Mut se pitää olla frontlineissa, että se ottaa sen damagen sitten. A proud warrior. Followers enter combat exhausted and can't act immediately. Starting with your next turn, this follower will refresh and be ready to attack or move. You can see that your follower has 2 sets of numbers. Their strength on the left and their life on the right. Once a follower's life points are reached 0, they are destroyed. When fighting, your followers' positions are critical. Ai, kiitos kun sä nyt sen kerrot mulle. Only the first unblocked unit in each row can attack and be attacked. It is an frontline position and marked with 3 spikes of each row. Niin, eli jos mä laitan jonkun ton taakse, niin se jokaisen takana ei pysty hyökkäämään. En turn, koska mulla ei ole enempää energiaa. Nyt sillä on 4. Se laittaa 2 alas. Saattaa 2 kapaletta niitä. Joten. Now we are ready to fight. Your warrior is ready. See the yellow triangle symboling that. Okei, tuo pizzamerkki tarkoittaa sitä. To attack, simply drag one of your followers onto an enemy unit. Beware, enemy units will deal damage to your follower in retaliation. You can also always attack the enemy leader directly. Doing this, your unit does not suffer any retaliation damage. You can also drag your follower onto an empty tile on your side to move. However, each follower can only take 1 action before being exhausted. Eli mä saan joko hyökätä tai sitten siirtää se. Mä nyt mietin tätä hyökkäystä ensin. Eli jos mä tällä hyökkään, jos mä hyökkään tätä vastaan, mä teen siihen 3 damagea ja se kuolee. Mut se retaliatea ja tekee muhun 3 damagea, niin sitten munkin kuolee. Sitten tää jää tähän. Vaihtoehtoisesti mä voisin lyödä tällä suoraan vaan niitten liideriin, tehdä siihen 3 damagea. Mikäs tässä? Warrior Monk! Tälläkin on taunt. 3 attackia, 5 helaa. Bolster. Target follower gains +1/+1. Katsotaan. Lähdetään sinne suoraan noin. Ja end turn. Raider. Näin niinku sen vuorohan tulee lisää. Worker. Fury. Gain 1 armor. Tässä saakin armoreita. Okei, ne hoitelee toisensa, joo. You lost 1 of our followers! Mut onks tää niinku... Onks tää... Ei tää voi olla permanent, et menetään kokonaan se, koska muuten tästä tulee ehkä vähän vaikeampi. They've been removed from that combat, but don't worry, they are not completely gone. They only suffered a wound. Okay. A follower that has taken 2 wounds is completely destroyed, so be careful when you're playing wounded followers. Me saatiin a wanderer. Tolla on nyt 2 helaa. Mut nyt mä en oo varma siitä, että kun... No katsotaan. Jos mä playaan eka mun gordin. Ja 2 damagea läpi. Mä katsoin sen energiaa, en se helaa. Hups. Tuota. Ehkä tää olisi kumminkin se järkevämpi laittaa alas. Laitetaan tämä alas.
End turn. Scoutti. Yksi damage, se hoitelee sen pois. Ja sitten raideri alas. Au. Sitten siellä on yksi kerrassa. Au! 3 damagea. My turn. Nyt mä saan hoideltua sut. Jee. Niin sanoo Pro-controllerkin. Victory, my prophet! One of our own has just received a blessing. The follower that deals the killing blow in a fight will be blessed. Ah! What does the blessing do? A blessed follower immediately heals their wounds and gains +1/+0 while blessed. But beware, if that follower gets wounded, they will lose this blessing again. Okay. Your losses. 3 helaa for the prophet. Your rewards, experience and meat and lamb. Sustenance for the body is needed to travel. It's automatically added to your food reserve. The meat of the many species of Brunta buffalo may be chewy at times, but it's very nourishing. Valuables can be sold for batteries whenever there's a shop. Firewood or construction materials, good solid lumber is useful to a lot of people. Se on totta. Continue. With the leaders scattered, dead across the sand, we had demonstrated our might. The remaining bandits lowered their weapons, hoping for mercy. As we freed the slaves, one by the name of Tejandra called for the bandits to be killed. Other, more pious souls asked us to show forgiveness. Execute them, offer them mercy. Jos me executetaan, niin ehkä me saadaan Tejandra meidän, että se tulee mukaan meidän bändiin. Offer them mercy, niin sitten ken tietää, ehkä ne hyökkää meidän kimppuun myöhemmin. Tai sitten me saadaan jotain muuta. Mä en tiedä. Shall we be merciful? Shall we be merciful? No, we execute them all! If our goal was to bring peace and security to Soma, the raiders' actions couldn't be tolerated. Your crimes against the gods and your fellow humans can only be repaid in blood. We handed the bandits weapons to the few angry survivors and let them carry out the sentence, while others looked away in horror. After justice was done, the executioners asked to join our convoy. Slave gladiator. First strike. When attacking with enough damage to kill the target, the first strike unit doesn't suffer retaliation damage. Eli se hoitelee sen, tekee eka damageen, ja sitten jos vastustaja kuolee siihen, niin sitten vastustaja tai damagee meihin. Loyalist. Insight. Gain +1/+0 for this turn. The effects of this unit are triggered whenever its owner plays a leader card. Okay. I shall accept. Lisää kortteja. Yeah. Good work, my prophet. Our people are safe again. However, some of your followers may have suffered wounds. The overview at the bottom shows you how many. Oh. You may also want to take this time to check your decks. Simply select one of the cards at the bottom of the screen to inspect and edit your convoy deck or leader deck. Nyt mä painoin R. Tultiin tänne. This is where you can learn more about yourself. See the cards you bring to battle and equipment you're using. Unfortunately, you currently have neither enough experience to level up nor any equipment to use. Come back later to improve your leader deck. Okei, kiitos. Mitä? Nyt partii L. Ei, mulla on 17 korttia, eli 8. Eikä mulla ei ollut niinku täyttää dekkiä vielä. First strike, tämän mä haluan mukaan. Näillä saa antaa omat nimetkin. Eli tää on se, mihin mun pitää travel. Joten let's travel. The path ahead was blocked by barricades. A band of feral warriors sporting primitive weapons and bright decorative scars were crouching behind it. Mä haluan tapella. Begin battle. Starting hand. Keep or replace cards you got. Mä haluan vaihtaa sut.
Destroy target, follower or construct. Hyvä, mutta maksaa niin paljon, että mulla menee 3 vuoroa ennen kuin mä saan mahdollisesti käyttää. Tai laitetaan se takaisin. Scoutti tässä, 3-2. Nyt editoidessa niin huomaan, että tällaisen formaatin videon tää peli ei oikein sovi. Let's Play-formaattiin tai yhden pelin arvosteluformaattiin tää sopii erittäin hyvin. Mä pelasin tätä 2,5 tuntia tätä videota varten ja pelasin toiset 2,5 tuntia omalla ajallani, kun vein autohuoltoon. Mä suosittelen tätä peliä, mikäli pidät korttipeleistä ja monivalintapäätöksistä. Ja jaksat lukea. Meillä oli hyvä peli, mainio peli, ihan paska peli ja erittäin hyvä peli. Voidaanko lopettaa johonkin vieläkin parempaa? Outbodies DX. Hyvä hintainen ainakin on ja sen descriptionkin vaikuttaa lupaavalta. Enter Bahlam, a sunken fortress of the old gods located deep in the South Atlantic Ocean. Following a shipwreck, maritime archaeologist and adventurer Nikolai Bernstein regains consciousness 36,000 feet under the sea. He's severely wounded and unwillingly connected to a supernatural body unit. Searching for answers about his displacement, our main protagonist digs deep into the lost undercity, gradually realizing an ominous presence hollowing in its shadowed caverns. Outbodies DX. Change the language. Ei oo suomea. Joku päivä vielä. They call me insane. Sä vähän näytitkin siltä kyllä. But I'll prove them wrong. I'm on my way to the cradle of mankind. Hoppista keikka. Oh no! Ruined my plan. Epinephrine infusion started, waiting for subject response. What the hell? Stay calm, you're still weak. Status update, location Bahlam, 36,000 feet below sea level, proceeding with the synthesis of biomechanical implants. Input device detected, jump with B, press L to interact. Tonne varmaan päästään sitten joskus. Pystyykö mä tekemään mitään muuta tällä hetkellä? Pystyn vaan hyppiä. Alaspäin mennään. Hold ZL to run. Mikäs tää? You found a seahorse revolver, an ancient living weapon with an ever-fusing power core. No niin, mene pois. Tuoda. Tää riski. Juuri niin kuin minä siis suunnittelin, että tuolla ylhäällä on pakko olla jotain hyvää, kun se on niin vaikea päästä. Noin. Haha! Saatte nähdä, että tää on sitten joku mesta, mihin pakko tulla joskus myöhemmin. Mä pelasin tätä 20 minuuttia ja mä aloin voimaan pahoin. Jokin tässä pelissä sai mun motion sicknessia heräämään, enkä pystynyt jatkamaan pelaamista. Jos tää peli visuaalisesti kutkuttaa sun silmiin, etkä ala voimaan pahoin, ja diggaat Metroidvania-tyylisistä peleistä, niin hommaa ihmeessä. Mutta mä en tuu koskee tähän peliin enää ikinä. Mieluummin pelaa vaikka Real Politicsi, siitä mä sentään sain vaan päänsäry. 5 peliä ostettiin yhteisintään 9,94 €. Jos joku peli kiinnosti, niin descriptionista ja selitysluotasta löytyy linkit Deku Dealsin sivulle, mistä voitte katsoa, onko kyseinen peli yhä alessa.